Moro kaikki Terestroikan ystävät. Tulin tuossa juuri viimeisiltä äh, vaali vaalihässäköiltä. Kello on kohta puolen yön lauantai-iltana ja ennen kuin jätän teidät vaalirauhaan, niin ajattelin sanoa vielä muutaman sanan sen. Aivan ensimmäisenä sydämellinen kiitos kaikesta siitä tuesta, minkä mä oon teiltä saanut. Oli ne sitten tykkäyksiä, jakoja, kommentteja, tsemppejä, äh, annettuja ääniä, Uh, vietyjä viestejä, suositteluja ystäville ja niin edespäin ja niin edespäin. Kaikesta siitä kuuluu teille aivan järkyttävän iso kiitos. Ja, ja näiden kaikkien juttujen myötä uh, vaalitulos tulee olemaan kohtuullisen hyvä, ellei jopa loistava. Mutta Jotta se realisoitus oikeasti, niin nyt sunnuntaina, kun te tätä katsotte, niin pitäisi vielä joutua sinne vaaliurnille ja raapustella lappuun se oikea numero. Mun kohdalla se on tietysti 744. Mutta jos kävisikin niin, että ette halua äänestää mua, vaan ehkä jotain toista Espoolasta ehdokasta, tai ehkä te että ole Espoossa edes asumassa, niin, niin tota, käykää katsomaan vaikka Päivän byrokraatin nettisivuilta, Päivän byrokraatin suosituslista. Sieltä löytyy valtavasti... Hyviä ehdokkaita, joista moni ajaa myös paljon samanlaisia poliittisia juttuja ja ideoita ja aatteita kuin minä omassa politiikassani ajan. Mutta tota, vielä nopsaa statistiikkaa. On noin 17 000 flaikkua jaettu. Vaalitiimillä on tehty aivan uskomattomia asioita, hienoja videomainoksia on tievarsimainoksia laitettu ja, ja on, on, Google, netti, Facebook kaikki mainonta on, on aivan tiptop ollut hyvin hanskassa ja erityisesti äh, lahjoituksia on tullut reilusti niistä äh, teidän äh, omalla työllänne ja sydänverellänne ansaitsemista robosista minä totta kai kiitän, kiitän aivan erityisen paljon. Joka tapauksessa oli miten oli. Kiitän vielä äh, aivan, aivan upeasta tsempistä ja ja tuota, teidän kaikkien tuesta ja, ja tuota, huomenna sitten jänskätetään, tai no nyt te nyt tänään sunnuntaina, kuten tämän näette. Mutta, mutta, sen pitemmittä puhetta palaajamaan ensi kerralla asian uurnilla tavataan. Se on moro.